No se on moro. Aattelinpa lätistä teille taas vaihteeksi videopostauksen. Heti ensimmäisenä näytän. Jee, on lehdessä. Kaveri vinkkasi, että Bodycampin mainos oli Lifen jäsenlehdessä. Tässä näin uusin numero. Jee. Oikeastaan se, mistä mä halusin jutskata myös, on se, että mulla oli nyt mun toinen psykologikäynti. Muistatte ehkä, että mä aloin käymään sillä painonhallinta-asioihin erikoistuneella psykologilla kuin Satu Eerola. Ja mulla piti olla silloin meidän matkan aikaan toinen käynti, mutta jäi sen takia väliin ja nyt sitten jatkettiin prosessia. Ja käytiin vähän nyt näitä menneitä viikkoja läpi ja niin kuin muistatte, niin tässä on ollut kaikenlaista. On ollut se meidän koiran lopetus ja sitten oli tosiaan se reissu ja vähän huonoja fiiliksiä treenin suhteen. Ja Roope tuli jutteleen teille kanssa näköjään. Joo, niin tosiaan käytiin siis niitä menneitä viikkoja läpi ja yleensä pohdittiin sen treenaamisen merkitystä ja ehkä sitäkin, että kuinka me ihmiset ollaan niin erilaisia, että jokaisella on se oma tapansa tehdä asioita, eikä kukaan voi antaa sulle niitä valmiita ohjeita, minkä mukaan sä aina tekisit ja ikinä ei tulisi mitään poikkeuksia. Ja se, että jos niitä poikkeuksia tulee, niin terve mieli kyllä ne poikkeukset kestää. Että se, että tarvitsisi olla päätä ja voimaa noudattaa sitä omaa tietään, kulkee omaa tietään. Että jokaisen kroppa ja mieli on omanlaisensa ja mulla ja sulla pitää olla vahvuus tehdä sen oman kropan ja oman mielen vaatimalla tavalla. Se on tosi tärkeä juttu. Että vain itse voi tietää, miltä susta tuntuu, miltä musta tuntuu. Yes. Mutta näihin ajatuksiin, näihin tunnelmiin tsemppiä loppuviikkoon ja positiivisia ajatuksia. Moi!